Testityö jatkuu. Vittu, tässä on se dentist vielä. Millä vitun mun sahanta menee alas? No sit on tällaista kuin safari. Valkkaria. Tää on paljon parempaa. Tää on ihan kuin huonoa kiljuuli ois. Ei tää maksakaan 3 litraa, niin 8 euroa. Pönikkä. Mutta ei tää maku oikein. Sama juttu. Vittu, että suuta kuivaa. Varmaan. Mä pitäisikö tässä ottaa ihan sellaisia... Kastaa vaan huulia. No, sit se ehkä meneekin paremmin alas. Tällainen viinipakkauksen testaus. Tekee mieli tupakkaa. Morjens.